Moi kaikki Suomen tennisseniorit. Nyt on aika ilmoittautua kesän ehkä hauskimpaan tennisturnaukseen. Nimittäin Midnight Sun Senior Open pelataan Tallinn tenniskeskuksessa 23.–27. heinäkuuta. Siellä sarjat miehille ja naisille ovat 40 ja siitä ylöspäin 75 asti. Ja 70 osanottomaksuun sisältyy 2 peli, 4 peli, mixti ja sitten mahtava paketti, tervetuliaispaketti kaikille, jossa on muun muassa pelipaitaa, tuotenäytteet ja niin edelleen. Sitten siihen sisältyy myöskin hauska Players Party 24.7., jossa tarjoamme ruokaa ja juomaa. Ilmoittautumisaika on 4.7. mennessä ja teidän ei tarvitse olla, kenenkään ei tarvitse olla kilpapelaaja osallistuakseen tähän hauskaan turnaukseen. Pääasia on, että nauttii tenniksestä ja mukavasta yhdessäolosta. Jos on kysyttävää, muun muassa pelilisenssin hankkimisessa, niin ottakaa yhteyttä tähän kuvaruudussa näkyvään numeroon. Allekirjoittanut auttaa. Tai lähetätte sähköpostin myös kuvaruudussa olevaan sähköpostiin. Ei muuta kuin kaikki mukaan ja viekää viestiä eteenpäin. Moi moi!